Jussi Maajankin on siinä edessä pieni harjoita. Heek. Hyvin puikke lähti paikkaan ja iskee 1-0. Topi Heek kauden toisella maalilla ajassa 17-19. Fops 1-0 johtoon ja Riku Lindroos yllätetään ensimmäistä kertaa tänään. Ei järin monta paikkaa kotijoukkoilla ole ollut, mutta nyt sellainen tulee ja siitä tulee myös tulosta. 21-vuotias nelosketjun hyökkääjä. Tästä lähtee vauhtia siitä. Ensin harhautetaan mailla, sen jälkeen puolustaja ja laukaus, joka siitä Lindroosin kilven kautta menee sisään. Siinä pääsee Bob hyvin paineen alta pois. Ja tästä lähtee sitten Topi Heekin suoritus. Anton Kokkonen taitaa nurin, saa kiekon uudesta ja tästäkö tulee vielä jättö taustalle. Ja sen jälkeen lähtee Järvisen laukaus, joka painuu sisään. 20 sekuntia ennen summeria. Kiekko Espoo tulee tasoihin Aleksi Järvisen kauden ensimmäisellä maalilla. Ja näin on, lukemat 1-1. Siinä niin sanotusti tapahtuu asioita vähän. Popsin omat pelaajansa soheltavat kiekon kanssa ja Järvinen tulee lopulta hakemaan yhden pomppukiekon. Pieni siirto rystyllä. Sen jälkeen kiekko verkkoon ja käden kohti kattoa kamereiden kanssa. Niitä pieni siirto viereen Lemberille. Lemberi. Maalin eteen ja sieltä tulee. Tulee Ollikaiselta ohjaus vai tuleeko se Ollikaiselta? Mistä kiekko sitten lopulta menee? Ollikaista rusikoidaan ainakin varsin voimalla jään pintaa, mutta saako mies vielä ohjattua siitä kiekon sisään? 2-1 taululla joka tapauksessa, kyllä se siltä näyttää, että Ollikainen siitä ohjauksen aikaa saa. Tästä tulee Lemberin syöttö ja kyllä kaatuessaan Ollikainen saa lavan siihen asentoon, että siitä ohjaa kiekon ohi aallon. Tulee kyllä varsin yllättäen sinne Lemberin. Katselee vain, että Ollikainen on vapaana ja on kyllä hyvä ohjaus. Rantanen tarjoaa poikittaista, mutta Ollikainen on tilanteessa vahvempi. Eteeseen Karjalainen odottaa ja Karjalaiselle pelataan paikka ja sieltä napsahtaa. Ja Karjalainen käy vielä kuittaamassa sitten Kiekko Espoon aition. Jotain sieltä on luultavasti tullut jonkinlaisia puheita ja vielä jaksaa karjalaista hymyilyttää. 2-2 taululla. Teemu Karjalaiselle toinen maali tähän kauteen, ja kuten ensimmäinen myös tämä toinen on ylivoiman maali. Tästä se lähtee hyvin Tammiselle. Tamminen, Karjalainen ja etuillä kulman napsahtaa ja katsokaa Karjalaisen reaktioita. Sinne lähtee herroille Alho ja Autio jonkinlaisen kuivin. Tämä kuisti otettiin hyvylle vastaan, joten hyvällä meiningillä pelataan vaikka isoista pisteistä kuitenkin. 2 kiekkoa Merikanto sen sijaan näkee. Blues käynnistää jopa 3-2 hyökkäyksen. Villanen. Villasen laukaus menee sisään ja onko siellä maalin edustalla? Onko siellä vielä sitten ohjaus takaveräjältä? Taitaa olla 3-2 taululle. 6-0-2 jäljellä varsinaista peliaikaa ja kyllä siltä näyttää, että Tommi Takaveräjä on maalintekijä, saa siihen pienen hitsun väliin. Tässä Villanen lyö liinat kiinni, miestä menee maalille. Ja Takaveräjä sen oloisena tuonne päätyyn menee, että ohjaus on matkalla tapahtunut. Kiekko Espoo johtaa 3-2.